Oikein hyvää päivää täältä Videospacein videonurkkauksesta. Se on toisen videonurkkauksen aika, koska ensimmäinen osa videonurkkausta keräsi sitten ihan hyvin katsojia ja kommentteja jne, joten päätin sitten tehdä vähän lisää videonurkkausta. Nimittäin kyllähän tästä kämpästä videonostalgiaa, videonauhojen ja laserdiskien, minkä lie ikinä muodossa kyllä piisaa, joten ei mitään. Pistetään uutta videonurkkausta tulille. Eli tää on ohjelma, jossa keskustellaan kaiken näköisestä VHS-leffoista ja mistä kaikista nyt ikinä onkaan videoaiheeseen liittyvästä. Saat pistää kommentteja, jos tulee jotain mieleen, mistä haluaisit, että mä puhun. Mutta tässä jaksossa avataan tämä nyt urku sitten tämmötteillä elokuvalla kuin Panic, tai oikeastaan toiselta nimeltään Bacterian. Joo, tää oli semmonen leffa, minkä nyt katselin uudestaan sitten, kun tuli tämä Vinegar Syndromen 4K Ultra HD. Siis voitteko kuvitella näin marginaalinen roska-elokuva? VS 526 julkaisu sai sitten 4K Ultra HD julkaisu. Ja tää on semmonen leffa, mikä mulla on ollut niinku tyyliin, en mä tiedä vittu. Siis varmasti enemmän kuin 20 vuotta hyllyssä. Muistaakseni Tampereen elokuva-aitasta tän ostin sitten, että ellen muista nyt väärin, mutta siis en millään muista, että mitä maksoi ja mitä se oli. Ehkä joku 30 saattoi olla sitten. Että sinänsä ihan hyvä löytö, koska tää on näitä Ace-filmin julkaisuja. Siis tosi marginaalinen julkaisu. Tässä lukee Hämeenkatu 56C. 05820 Hyvinkää 2 ja puhelinnumerokin on, missä on 5 numeroa, eli tästä voidaan päätellä, että tämä on ihan 80-luvun alusta Suomessa julkaistu ja selkeästi tämä on Ruotsista tullut tämä masteri, koska tässä on selkeästi nämä on tarrat tässä suomen kielellä tässä kannessa, että tämä on ruotsinkieliset kannet ja sitten vaan lätkästy suomenkielinen tarra ja tässä lukee näin. Aihe. Kemiallisen tutkimuksen laboratoriossa Englannissa Jane Janet Agren ja bakteriologisen osaston päällikkö professori Adams työskentelevät hallituksen toimeksiannosta kehittääkseen äärimmäisen tehokkaan salaisen aseen. Sitten tapahtuu se, mitä ei saisi tapahtua. Onnettomuus laboratoriossa, jonka seurauksena hengenvaarallinen bakteerisodan käyntiin tarkoitettu aine pääsee leviämään. Samanaikaisesti professori Adams katoaa jälkeä jättämättä ja useita ihmisiä löydetään raasti murhattuna. Kirk Dude, David Warbeck, yksi Englannin poliisin kovimmista ja taitavimmista etsivistä kutsutaan selvittämään mahdollisimman nopeasti käsittämättömät murhat. Hallitus antaa kapteeni Kirkille 12 tuntia aikaa murha-aallon lopettamiseksi ja vaarallisen bakteeriasen vuodon sulkemiseksi. Tämä elokuva on tarkoitettu sinulle, joka pidät jännityksestä, toiminnasta ja kauhuelokuvista. Joo, tää on siis italialaista alkuperää ja siinä mielessä tää on kummallinen italialainen elokuva, että tämähän niin kuin uskottelee sijoittuvansa Englantiin sitten. Se on hauska, kun kattelee tätä leffaa, niin koittaa bongata siinä, että mitkä kohtaukset on kuvattu Englannissa ja mitkä on sitten kuvattu niin kuin Italiassa. Ihan selkeästi niin kuin itse asiassa David Warbeck, joka on siis brittiläinen näyttelijä, niin ihan selvästi se mies ei ole ollut varmaan näissä kohtauksissa, mikä on oikeasti hänen kotimaassaan kuvattu. Että se on ollut näissä, mikä on Italiassa kuvattu. Pääasiassa suurin osa kohtauksista on Italiassa kuvattu ja sen selvästi näkee, että minkä näköisiä ekstra huomattavasti hipiäisempää on tummaa hiusta ja tummaa silmää sitten. Huomaa, että ne on italialaisia ja sitten siellä oli semmoinen kohtaus, että sotilaat saapuu kylään, niin tääkö pitäisi olla englantilainen kylä, siis se oli ihan selvästi jossain vähän niin kuin Espanjan maisemissa kuvattu se, kun ne saapuu sinne. Ja näin ei todellakaan näytä miltään brittisotilaalta, mutta anyway. Nyt vähän takerruttiin vähän tylsiin aiheisiin. Eli tää on siis niinku kyseessä, siis on niinku elokuva siitä, että niinku tämmönen saastunut mies sitten muuttuu mutantiksi ja lähtee tappamaan porukkaa. Vähän niinku Incredible Melting Man. Ja tuli myös mieleen sitten pikkusen myös toi brittiläiset noi Quatermass-elokuvat. Jos tiedätte ne, missä se Quatermass-professori selvittelee yliluonnollisia juttuja, niin tää vähän vaikutti siltä, koska tässä ollaan siellä brittiläisissä maisemissa kuitenkin ja puhutaan tästä brittiaksenttia sitten. Niin sekin tuli vähän mieleen. Ei tää mikään kamala erikoinen elokuva kyllä missään nimessä ole, mitähän mä nyt sanoisin, siis niin kun,
tavallaan niinku hauska. Tää on aika kämpmäinen, mutta siis tavallaan tää on myös armottoman tylsä. Että hyvin tyypillinen tämmönen italialainen tylsä niinku horror-seikkailu. Ja tää ei tosiaan tuo mitään uutta pöytää. Tän on ohjannut semmonen äijä kuin Anthony Richmond, eli toisin sanoen semmonen äijä kuin Tonino Ricci oikealta nimeltään. Ja se on tehnyt paljon näitä leffoja kyllä. Ja tää on vähän siinä, tosiaan vähän outolintu siinä suhteessa, että tää on niinku tämmönen ei-tyypillinen sen ajan italialainen elokuva. Tosiaan tää tieteiselokuva meininki ja brittiläisyys niin yhdistyy tässä, niin se on vähän semmoista omintakeista, mutta ei tästä kyllä niin ihan kamalasti kotio kerrottavaa ole. Se tieto, mitä tässä ei ollut sitten missään ikinä saatavilla ennen kuin nyt sitten, niin tämähän on leikattu. Kun mä kattelin tän 4K, missä muuten oli helvetin hyvä kuvanlaatu ottaen huomioon, minkä tason elokuva tää on. Katselin tämän ja vertasin tähän, kaappasin tän uudestaan tosta, että se oli koneella kaikki valmiina tällä. Ja huomasin, että ainakin 2 kohtaa tätä kyseistä elokuvaa on leikattu. Ensimmäinen leikkaus tapahtuu siinä jossain 18 minuutin kohdilla, kun se David Warbeck ja Janet Agren menee sinne johonkin kämpille sitten. Ja sieltä löytyy semmonen tapettu tiedemies, se niinku roikkuu sieltä katosta. Niin siitä oli leikattu, se niinku vaan välähtää se ruumis sitten ja sitten David Warbeck juoksee yläkerrasta ja sitten se kohtaus loppuu siihen. Mutta tässä leikkaamattomassa versiossa se pyörii pitkään se ruumis siinä katossa ja niinku herkutellaan lähikuvilla siitä sit verisestä naamasta. Sitten toinen kohtaus, mitä oli leikattu aika paljonkin sitten, kohtaus missä elokuvateatterin tää monsterimies hyökkää ja sitten se tappaa sen yhden naisen ja siinä semmoinen kohtaus, missä tarttuu sitä naista niinku hiuksista tällä ja retuuttaa tällä. Mä en tajua, miksi se kohtaus on leikattu, koska ei se ole mitenkään verinen kohtaus. Sitä on vaan niinku lyhennetty sitä retuuttamista. Sitten hetki myöhemmin sitten, kun se monsteri syö sitä naista, sekin on aika viitteellisesti esitetty, niin kaikki ne kohtaukset puuttuu tästä kasetista. Ei mun silmään muita leikkauksia osunut sitten, että vähän vajaa minuutti, mitä ne leikkaukset oli siinä. Mä oon pistänyt linkkejä tähän videon tonne kuvaustekstiin, Videospace-linkkejä, missä löytyy tää tieto, jos haluatte siellä sitten niin kun näitä kaikkia videonurkkauksen elokuvia sitten käydä chiigaamassa sitten, niin, se linkki on. Ja voitte myös, jos te rekisteröitte sinne, niin voitte lisätä niitä omille listoille, niin sitten pitäisi hankkia, haluaisi hankkia, tai en missään nimessä haluaisi hankkia, että käykää tutustumassa. Mutta Panic on sinänsä mielenkiintoinen kuriositeetti enemmänkin sitten, että mä arvosanaksi ehkä justiin säkällä 2,5 tähteä pienestä kökkökoresta. Sinänsä ihan hyvin tehty se maskeeraus ja näin ja loppuhuipennuskin oli hieman käppäinen, sinänsä oli pommikone on menossa pommittaa tätä kylää sitten ja siellä tulee sellainen kello, mikä laskee, että kauanko kestää. Niin siis se niin kuin noin 10 sekuntia siinä ruudussa, eikä se aika edes kerkeä menee kuin johonkin 4,5 minuuttia. Mikä se pointti on? Ja siis se on kummallinen, brittihallituksen vimma tuhota kokonainen kaupunki siinä. Ottaen huomioon, kuinka pienellä effortilla tämä monsteri sitten saadaan taltutettua. 1 mies ja vaahto sammutin. Niin okei, sori, vähän spoilasin kyllä, mutta en mä tiedä, onko siinä nyt sitten niin kauheasti. Varmaankin kaikki nyt niin kuin osasivat olettaa, että monsteri varmaan voitetaan siinä sitten. Tässä on tosiaan se Ace-filmiä. Mä en tiedä mitään muuta kuin 12 Ace-filmiä tämän lisäksi. Eli toinen oli se Kuoleman ajajat ja sitten toinen oli se Pirun paratiisi. Eli nämä on kaikki kasetit todella harvinaisia kyllä. Huolimatta siitä, että oli vähän leikattu kyllä. Se on tosiaan VHS siinä ja en muista, että olisin nähnyt tätä missään myynnissä, joten jos tulee kirppiksellä vastaan, niin kannattaa varmaankin sitten korjata tämä Panic talteen kyllä. Ja jos nyt haluaa nähdä kaikki italialaiset filmit ja David Warbeckin elokuvat ja monsterifilmit, niin tässähän on erittäin hyvä vaihtoehto sitten hommata tämä 4K Ultra HD sitten Vinegar Syndromen suunnasta USAsta sitten, joo, semmonen ensimmäinen elokuva. Kerro siellä kommenteissa, että ootko nähnyt ja haluaisitko nähdä, haluaisitko hyllyyn tämän kyseisen elokuvan.
Jatketaan italialaisella tuotannolla sitten seuraavaksi. Tässä on tämmönen kuin Black Ribbon, eli musta nauha. Ja oikealta nimeltään Black Ribbon for Deborah. Mä en tiedä mikä on tää Black Ribbon. Onko se joku semmonen merkki siitä, että ei voi saada lasta tai jotain semmoista. Tämän ostin hiljattain huutonetistä ja ei vitsi, maksoin 71 € plus postikulut. Oliko se sen arvosta? Ainakin tää on Harley-video ja se on VHS. Monesti näissä Harley-videoissa saattaa olla semmoista, että tää on ihan hevonpaska akvalaatua tällä, mutta tää oli aika hyvässä kunnossa, ei mitään moitittavaa. Kannet on hyvässä kunnossa kyllä ja mä en tiedä, tästä ei varmaan mitään muuta julkaisua Suomessa ole. Kyseessä on siis italialainen thrillerielokuva ja luetaanpa takakansi sitten. Thrilleri parapsykologiasta huutomerkki. Kaikki tulevat tapahtumat pystytään ennustamaan etukäteen huutomerkki ja vain harvoilla ja valituilla on hallussaan tämä helvetillinen taito huutomerkki. Tää ei kyllä niinku yhtään kerro tästä elokuvasta niinku yhtään mitään. Se sanoi pääosassa Gig Young, Bradford Dillman, Marina Malfatti ja K18. Mä en muista kuka sen oli ohjannut, ei mikään kamalan tunnettu ohjaaja ja nämä näyttelijät ei mulle mitään kauhean tunnettuja myöskään ole. Ehkä se äijä just oli vähän jossain määrin tutun näköinen italialaisista elokuvista, mutta anyways. Tämä elokuva kertoo siis tästä naisesta nimeltä Deborah, joka sitten haluaa ehdottomasti tulla raskaaksi sitten ja yrittää siellä sitten äijän kanssa sitä saada käyntiin, mutta ei, lääkärit sanoo, että ei voi tulla ja se on hirveän musertavaa sille sitten. Ja eräänä iltana sitten osuun tämmöiselle onnettomuuspaikalle, missä sitten on tämmöinen raskaana oleva nainen siellä sitten pahasti loukkaantuneena. Ihmeitä tapahtuu ja parapsykologisia juttuja, ikkunat räjähtää ja kaikki vähän myöhemmin tällä. Ihme tapahtuu sen illan ansiosta, nimittäin sitten Deborah tulee itse asiassa raskaaksi, vaikka lääkärit ei näe, että siellä olisi mitään masuasukkia kuitenkaan, että mistä lienee kysymys. Eli tämä on vähän tämmöinen niin kuin psykologinen thrilleri, mutta en mä tiedä, onko tämä oikeastaan edes thrilleri, että tämä on oikeastaan draama-elokuva. Ja sinänsä ihan ok. Tämä on mielenkiintoinen tämä kummitteluhomma tässä ja siis tämmöinen mysteerihomma. Tämä on tosi hyvin näytelty, ei mitään vikaa ja hienosti kuvattu ja musiikki oli tunnelmaista tällä. Tämä on niin sanottu aikuisten filmi. Niin kuin, ei välttämättä voisi olettaa Harley-video ja italialainen elokuva, että taas jotain sikaryönää, mutta ei oikeastaan ollut. Että tämä oli ihan laadukas elokuva kyllä. Mutta näin sanottu, niin samalla hengenvedolla voin sanoa sitten, että ei kauhean niin kuin, siis ei kauhean vauhdikas, eikä ainakaan mun mielestä kamalan mielenkiintoinen. Tai siis niin kuin mielenkiintoinen joo, mutta ei kauhean viihdyttävä. Ja siis niin kuin elokuva varmaan, mitä nyt ei välttämättä uudestaan tarvi kyllä katsella. Tässä oli hieno kansi kyllä tää, mä tykkään tästä. Jotenkin tämmönen askeettinen, mutta siisti samalla. Vähän niin kuin tässäkin unohdin mainita kannesta, mutta tässäkin on ehdottomasti askeettisuutta, vaikka kuinka monelle jakaa, mutta tää on vähän kehittyneempi ehkä kyllä. Ja Harley-video tosiaan ei ole mun mikään niin kuin suosikkilevittäjä, että sillä just täältä ryönää piisaa esimerkiksi Terminatorsi, en ole nähnyt. Ja sitten on tämä, haluaisin katsella Mafia 3 kummisetä kyllä, että tää on varmaan ihan sikapaska, mutta Mafia 3, tää niin kuin lukee kolmonen, ei se olisi niin kuin suomen kieltä. Ja sitten tietysti Jone Holmesin toimintaelokuva Panama Red sitten, mikä on todella harvinainen. En ole muuten sitäkään varmaan koskaan katsellut, että sekin voisi katsella. Pistähän se kommenttia, jos haluat, että vaikka näitä Ace-filmejä katselen tai jotain näistä Harleysta sitten, että mä innolla otan vastaan teidän ehdotuksia. Tästäkin sitten tosiaan on linkki siihen Videospaceen, että käy sieltä suikkaa sisään ja käy tsekkaamassa tietoja ja kenen hyllystä se löytyy, niin ne löytyy sieltä saitilta sitten. Pistetään se tohon ja mennään seuraavaan elokuvaan. Ja se onkin sitten karate-elokuvaa Dragon Force ja katsokaa tätä perhana sentään. Dragon Force löytyy myös australialaisena VHS. No mikä nyt on sitten taas kyse Vilho sitten, että miksi sulla on 2 näitä, kun oli jo tää. No asiahan meni niin, että kun oli videopörssilähetys sitten tuossa yksi kerta ja siinä sitten vähän siemailin juomaa, niin innostui huutamaan sitten, kun tää oli 5 € sitten, että katsoin siinä, että ai saakeli, Stuart Smith ja Bruce Baron in Dragon Force ja Bruce Leekin näyttelee tässä. Tilasin ja sit kun
sain tän haltuuni, niin tajusin, että hei, wait a second, mullahan on tää suomalainenkin kasetti, mitä mä en oo ikinä kattellut. Niin otin sitten asiakseni katsoa tämän kyseisen suomalaisen kasetin tästä Dragon Forcesta. Sitä ennen kaappasin molemmat uudestaan ja vertasin, että ne on samanpituisia. Kyllä about sekunnilleen samanpituisia kasetteja nämä on. Että voidaan ehkä olettaa, että nämä on molemmat leikkaamattomia. Niin katselin nyt sitten sen vielä senkin johdosta läpitte sitten. Ja elokuvahan on niin kuin siis varsin peruselokuva, että karate-elokuva, missä amerikkalainen tämmönen Jack Sargent-niminen CIA-mies lähtee sitten Hongkongiin sitten, jossa on tämmönen Mongrovian kuningas ja sen tytär. Kuningas on kuollut ja tytär saapuu sitten tänne Hongkongiin ja sitten on semmonen läskiryssä sitten, joka salaisen palvelun ryssä, joka sitten kaikella kataluudella sitten kidnappaa tämän Mongrovian kuningattaren siinä sitten ja hänen airueensa siinä. Ja sitten tämä Jack Sargent sitten pestataan sitten etsimään tätä kuningatarta siltä sitten, ei kun prinsessaa ja sitten niin sen pitää liittyä sitten tai se yhdistää voimansa tämmöisen Dragon Force-nimisen karate-ekspertti-porukan kanssa sitten, jota johtaa sitten tämä Bruce Lee. Tässä on treenikohtaus, tässä on paljon tämmöistä niin kuin selvittelyä, missä ne on, paljon taka-ajoja ja sitten lopussa ne, kuten Enter the Dragonissa, ne pääsee sitten tämän läskiryssän saarelle ja siinä on sitten tämmöinen kung fu-turnaus sitten, että tämmöinen elokuva. Tää on tosi niin kuin tämmöinen nakit ja muusi action-filmi. Että olihan tässä nyt sillain ihan hetkensä kyllä, ja ehkä paras hetki minun mielestäni tässä kyseessä elokuvassa oli ilman muuta se, kun oli tämä kuningatar, neitsyt kuningatar, niin se jotenkin hypnotisoitiin sillain olemaan niin kuin, tiiäksä, tämän läskiryssän telepaattisen komennon alaisena, niin se tarkoitti sitä, että se jotenkin huumattiin ja sitten se riisuttiin ja sitten siinä tehtiin semmoisia tatuointeja. Tuli ihan mieleen toi Black Magic-elokuva. Vai mikä se oli se, missä se äijä matkusti Thaimaaseen selvittelemään sitä yhden lapsimurhaa hommaa. Niin siinä oli ihan samanlainen manauskohtaus kyllä, että niin kun, se tuli mieleen. Ja oli siis joo, hyvä muija kyllä saatu siihen kohtaukseen, että tykkäsin sitä tosi paljon. Mä en kyllä, nyt huomasin täällä takakannassa joku tämmönen kohtaus, missä 3 naista niin kun bussailee tässä. Mä en oikeasti muista, että tämmöistä kohtausta tässä elokuvassa olisi ollut. Niin kuin alasti on tämmöinen lespoilukohtaus. Mä en millään muista, että mitenköhän mä oon missannut tämmöisen elokuvan vai onko kannentekijä sitten keksinyt jotain ihan omaansa kyllä. Joo. Ei tästä nyt kamalasti ole sen enempää selitettävää. Tää ihan tusina toimintaa, tusina kung fuuta ja muutama verinen kohtaus. Semmoinen verinen kohtaus, että jos olisi niin kuin Van Damme tai Bruce Lee elokuvassa, niin se olisi varmaan leikattu. Mutta jostain syystä nyt Scan Video sitten on päästänyt tämän sitten ihan leikkaamattomana läpi. Tässä lukee, että myyntikasetti. Ja se kasetti näyttää tältä sitten, että tää on ollut vaikka kuinka kauan mun hyllyssä, että tää oli ensimmäinen kerta tosiaan kun ikinä katoin. En millään muista, missä mä olisin tän hommannut kyllä, että on kiva, että nyt tää tuli katsottua, ja no, mutta tää nyt ei ole kiva, että tää nyt on sitten ihan turhana hyllyssä sitten, että australialainen kasetti. Pistä sinne kommentti, että kumpi näistä kansista on sun mielestä parempi. Ehdottomasti mun mielestä tää suomalainen vetää voiton kyllä. Ja arvosanaksi mä heitän tälle Dragon Forcelle, niin no, nippanappa 3 tähteä kyllä. Ja Black Ripponilla taisin unohtaa sanoa, niin mä sanon Black Ripponin kanssa justiin niin kuin nippanappa 3 tähteä, että toistaiseksi tässä niin kuin paras on tää Panic. Ja no okei, sekin oli aika lailla rimaa hipoen se 3 tähteä kyllä, että sitten tulee seuraavaksi, niin ihana Sybil Dunning elokuvassa Panteripartio, eli tää oikea nimi on Panther Squad, ja tän on ohjannut semmonen äijä kuin Pierre Chevalier, joka on ohjannut sitten muun muassa sateen elokuva kuin Convoy of Girls, The House of the Lost Dolls ja Orlov Against the Invisible Man. Näitä mä en ole nähnyt, mutta tämän justiin katoin, kun ostin sitten Huutonetista tämän kyseisen sangen arvokkaan ja no harvinaisen Vestron videokasetin sitten, että
täällähän on VHS sisällä kyllä, ja tää on VHS, on taas niinku tämmönen, missä ei ole mitään labeliä, että en tiedä mikä valmistaja on, mutta siis ihan hyvässä kunnossa oli kyllä, ja ei mitään vikaa tässä kasetissa itsessään kyllä, että tää oli kyllä 190 maksoin sitten jouluaattona 24.12.2025, että se oli semmonen ostos. Mutta nyt sitten, mikä siis tämä elokuva on? Siis olin innoissaan odottanut kyllä näkeväni tämän elokuvan, koska traileri tästä oli ihan hauskan näköinen. Eli tässä traileri lupasi laaseraseita ja avaruuslentoja ja tietysti Sybil Dunning, 80-luvun kuningattaren, B-elokuva kuningattaren lateksiasussa. No tässä elokuvassa sitten tämmönen joku sissijärjestö, tämmönen banaanivaltiosta sitten kidnappaa sitten amerikkalaisen naisastronautin, joka on jostain syystä ainoa linkki sitten tähän amerikkalaisten avaruusohjelmaan, joka niillä on joku semmonen, mikä se oli, joku Moon Jeep tai joku semmoinen Space Jeep, että se on niinku kuulemma niinku todella hyvä avaruusmatkailussa sitten. En tiedä mitä tää käytännössä tarkoittaa, koska tää ei todellakaan näytä mitään niinku muuta kuin arkistokuvaa sitten näistä avaruuslennoista. Ja sitten tää järjestö on sitten myös tämän professorin avulla rakentanut jonkun magneettikentän, mikä estää niinku kaikki niinku kommunikaation tai ohjailuun sitten maasta käsin näihin avaruuslennoille, joten tämä naisastronautti on todellakin avainasemassa. Tämä on kaikki todella huonosti selvitetty, siis niin kuin, voi olla, että mä käsitin tämän ihan väärin sitten, mutta siis tämä on aivan vitun amatöörimäinen elokuva, siis ihan oikeasti. Tarinan kerronta on just sitä, että niin kuin, moi, okei, hei, mulla on tehtävä sulle. Aha, okei, mä otan sen vastaan, sanoo Sybil Dunning, joka siis johtaa tätä Panther Squadia. Sitten yhtäkkiä nämä naiset on ampumaradalla, ne ei puhu mitään toisilleen, ja sitten yhtäkkiä ne on täällä aurinkorannalla, joku tämmönen Costa del Sol, joku tämmönen, että siellä niin kuin etsii johtolankoja sitten, että miten ne pääsee tämän järjestön jäljille, ja kyllä ne löytää sitä. Ne menee paikasta toiseen ja hakkaa tyyppejä, ja sitten joo, okei, ne on siellä, ne on siellä, ja lopulta ne on sitten täällä pahisten beississä sitten, missä taas tapellaan, ja sitten on pieni taka-ajo ja näin. Siis vittu, tässä ei ole niinku mitään vikaa niinku sinällään, että en mä vaadi niinku mitään vittu syvällistä tarinan kerrontaa tai juonen kuljetusta tai mitään. Se on ihan riittävää se, että Sybil Dunning on lateksiasussa ja keskustelee sitten tämän Jack Taylorin, saatatte tuntea sen monesta noista italialaisista ja espanjalaisista elokuvista, niin hänen kanssaan keskustelee sitten jotain paskaa siinä, ja sitten ne on seuraavassa paikassa toimintakohtaus, ja sitten sillä on muitakin näitä hyvännäköisiä muijia siinä mukana tällä Sybil Dunningilla, ne hakkaa tyyppejä, mutta kun nämä action-kohtaukset on vielä huonommin tehtyjä kuin tämä tarinan kuljetus, ihan oikeasti, siis Sybil Dunning on tällä, ja sitten joku kiertoputki, ja sitten pahikset kaatuu. Ja sitten tätä kuvaa on selvästi niin kuin optisesti zoomattu sillä lailla, että niin kuin se näyttäisi edes jotenkin niin kuin tehokkaalta se toiminta. Ei se näytä. Se näyttää vaan kummalliselta. Ja kun se kuvanlaatu aina huononee, kun kuvaa zoomataan optisesti, niin siis se on niin kuin sellainen, että vittu, tämä on ihan vittu amatöörimäisen näköistä, että niin kuin, herra jumala, niin kuin, siis okei, mä oon vittu kattonut urallani paljon paskaa, mutta siis tää oli todella pohjanoterosta. Hämmästyttävää, että tämäkin on Suomessa julkaistu. Että siis kaikkia hyviä filmejä on jäänyt Suomessa julkaisematta, mutta niin kuin jostain syystä tämä nyt sitten Vestron videon äijät sitten päätti, että hei joo vittu, tää on kovaa paskaa, että tää pitää julkaista kyllä Suomessa. Takakanssi sanoo näin. Sybil Dunning, Young Lady Chatterley kautta Vestron video esittää seksikästä agenttia Ilonaa, joka yrittää pitää yllä lakia ja järjestystä. Ilona, Pantteri, on taistelulajien kiistämätön mestari ja mielellään näyttää taitonsa ja lateksi asumaan. Tämä oli mun lisäys. Vallankumouksellinen ryhmä sabotoi avaruuslentoja ja kidnappaa varalentäjän. Avaruushallinnon päälliköt kääntyvät Ilonan häikäilettömästä naisista koostuvan pantteriryhmän puoleen. Naisten tehtävänä on tunkeutua kapinallisten tukikohtaan ja nitistää kapinallisten johtaja avaruusohjelman ja koko maailman pelastamiseksi. Seksikäs ja vaarallinen pantteriryhmä tarjoaa katkeamatonta toimintaa. Tämä on ihan täyttä hevonpaskaa. Siis, vaikka tässä oli actionia, niin tämä oli siltikin tylsä, kun tämä on niin huonosti tehty. Siis, se olisi kiva niin kuin tietää, minkälaisia ihmisiä nämä
Squadin jäsenet on siis. Ja minkälaiset niiden keskinäiset kemiat on? Onko ne kenties jotain ristiriitoja keskenään tai onko ne hyviä frendejä? Sitä ei tiedä, koska ne ei mun mielestä keskustele kertaakaan keskenään niin kuin mitenkään, paitsi että joo hei mene tonne, mä menen tonne, okei joo. Sitten se lopussa, niin kuin, lopussa Sybil Danning ottaa laatikon, että avaa vain hätätilanteessa ja sieltä tulee se laserpyssy ja se ampuu laaserilla sitten näitä pahiksia, joilla on siis panttivankinaan tämä astronautti, mitä ne piti pelastaa. Sitten mun piti oikein kelata taaksepäin, että hetkinen, ampuuko se sen panttivanginkin siinä? No, siis tää ei ole mun vika, koska siis, kun mä kelasin taaksepäin, niin se pitää oikeasti niinku tarkasti katsoa, että se on siellä kuvan ihan oikeassa reunassa, että kyllä se muija niinku se karkaa niiden tyköön, niiden sissien tykö. Ja sitten siinä, kun se Sybil ampuu tällä, niin näkyy, että siellä se taka-alalla se muija juoksee sinne. Siis niin kuin, vittu, jos se missaa, niin ei ole kyllä niin kuin katsojan vika. Olisiko se voinut niin kuin edes joku niin kuin yksi kuva olla sillä se muija, oh my god, sitten vaikka lyödään kyynärpäällä jotain, niin sitten paetaan. Niin kuin. Ja sitten olisi toinen kuva vaikka siinä, että hei, go there, että niin, go behind me, Sybiloista, now, goodbye asshole, ja ampunut sitten. Ei mitään tämmöistä, siis todella epäselvä elokuva, siis ihan täyttä hevon paskaa. Mitähän mä oon nyt antanut tonne Videospace-arvostelulle, siis niin kun ihmettele, jos mä oon antanut yhtään enempää kuin 1 tähti. Ihmettelisin, jos olisi antanut enempää kuin 1 tähden. Hei, nyt mä just katson, mistähän mä oon kattonut tän. Mä oon näköjään kattonut tämän vuonna 2019kin. Ei mitään muistikuvaa ollut. Siis jos mulla olisi ollut, niin sit mä olisin ehkä harkinnut pari kertaa ennen kuin maksoin tästä. Tästäkin sitten kovaa rahaa, eli tosiaan Huutonetistä jouluaattona 2025. 190 €, kaching. No, mutta Bestron on Bestron ja vaikka se on hevon paskaa välillä, niin tämä väite ei siltikään muutu yhtään mihinkään. Ja seuraava filmi onkin sitten täältä tämmönen Showtime-elokuva, Showtime-julkaisu, jonka on sitten levittänyt Euroopassa tai ainakin Pohjoismaista semmonen kuin Film Companiet, ja nehän on tehnyt tosiaan Showtimen kanssa yhteistyötä. Tämmönen kuin Merkitty uhri, Market for Murder vuodelta 1989, ja kyllä siinä on heti Wings Hauseri on tässä kannessa, mutta periaatteessa se ei ollutkaan se syy, minkä takia mä ostin tämän 10 € Huutonetistä, vaan periaatteessa syy oli se, että tän on ohjannut semmonen ukko kuin Rick Sloane, joka on mun ehkä suosikki inhokkiohjaajani, nimittäin Rick Sloane on ohjannut semmoisen 6 elokuvan sarjan kuin tämä Vice Academy. Katso tästä video Vice Academystä, joo, ja lisäksi sitten ihan yhtä hyvät kuin Hobgoblins, ja sitten tuli Vinegar Syndromelta, nämä on kaikki Vinegar Syndrome, nämä Blu-rayt, niin tuli tämmönen kuin Babe Watch ja Good Girls Don't, eli jollain on kyllä tosi kova hard on tähän Rick Sloanein tuo Vinegar Syndromella, ja Rick Sloane on tämmönen tosi low budget elokuvien ohjaaja, ja hänen elokuvat on oikeastaan suosituimpia ollut sitten näillä tämmöisillä taivaskanavilla tuo USAssa, mutta Suomessa hän on varsin tuntematon nimi sitten, eikä syyttä. Tää Market for Murder onkin sitten semmonen leffa, mitä mä luulen, että ei ole julkaistu sitten edes DVD:llä sitten, tai jos on, niin se on sitten joku semmonen, tiedätkö, VHS-masterista vetästy DVD sitten. Niin. Lisäksi myös tämä Market for Murder taitaa olla ainoa Rick Sloanen elokuva, joka on Suomessa julkaistu sitten. No, mutta tämä kertoo sitten hyvin kliseisen tarinan sitten tämmöistä videonauhasta sitten, johon on taltioitunut sitten tämmönen erään poliisin osallisuus sitten tämmöiseen murhaan sitten, vai oliko se FBI-äijä, kuitenkin tämmönen vaikutusvaltainen henkilö, ja sitten sattumalta sitten tämmönen TV-aseman 2 nuorta apulaista, Corey ja Justine, saavat rutiinikeikan ja törmäävät kadonneen kuvaajan ruumiiseen. Keikka muuttuu kilpajuoksuksi, jossa takaajanina ovat FBI ja paikallinen poliisi. Palkinto on $1 miljoonaa tai kuolema. Eli just tämmönen tyypillinen, just niin tyypillinen tämmönen McGuffinin etsintä, tiedätkö? Niillä on se nauha ja sitten niitä kaikki jahtaa. Ja tää on pitkälti samat näyttelijät on kuin sitten tässä Vice Squadissa, paitsi tietysti Wings Hauser, joka ei ole Vice Squadissa ollenkaan.
Sitten René Estevez, joka on siis Emilio Estevezin sisko, toisin sanoen myös Charlie Sheenin sisko sitten, niin hän näyttelee sitten tässä tätä reporteria. Eikö se ollut niin, että se näytteli tässä Vice Academyssakin sitten, vai oliko se, tässä näyttäisi olevan René Estevez tässä Good Girls Don't-elokuvan kannessa sitten. No anyways, kuitenkin se vähiten tunnettu näistä Sheen kautta Estevez sisaruksista sitten, joo. Tosi paska elokuva. Tää oli just sitä, mitä mä ajattelin, että se on tosi tylsä, ennalta arvattava elokuva. Ja juman kautta, että nämä Rick Sloanen filmit, nämä tuntuu pitkiltä. Tämän pituus oli vaan 77 minuuttia, mutta tää tuntuu ainakin niin kuin 127 minuutilta kyllä tää. Että hänellä on jotenkin tämmönen kyky sitten luoda niin kuin, okei, sanottakoon näin, luoda täysin nollabudjetista sitten tämmöisiä niin kuin kokonaisuuksia, jotka tuntuvat kyllä kuitenkin kun oikealta elokuvalta kuitenkin, mutta niin kuin, en mä tätä nyt mitenkään viihdyttävänä voi kyllä niin kuin millään tasolla pitää. Ei ole väkivaltaa, ei ole, no oli siinä, taisi kahdet tissit näkyä. Se on aina jotenkin Rick Sloanelle, että jokaisessa näistä elokuvissa on aina kahdet tissit sitten. En mä tiedä, onko siellä joku sopimuksessa lukee, että hei, pitää olla sitten kahdet tissit sitten. En kyllä muista itse asiassa, oliko Hobgoblinsissa. No muuten siisti kansi, mä tykkään tästä. Mä en yhtäkkiä muista, oliko tässä tissejä, mutta sen mä oon ihan varma, että ainakin Vice Academissa oli aina kaikissa oli kahdet tissit sitten jo. Niin, ei väkivaltaa, vähän alastomuutta, eikä oikeastaan mitään kamalan kiinnostavaa. Tosin yksi kohtaus oli kiinnostava. Kun mä kattelin tuossa, kävelin siinä kävelymatolla, juoksumatolla, kävelin siinä aamukävelyä ja sitten katsoin, että wait a second, että mikäs se on tuo yksi äijä, niin on tuossa puiston penkillä. Se on ihan niin kuin, tiedätkö tyyliin puoli minuuttia siinä. Ne todellakin näyttää sitä niin kuin koko raha edestä. Se on äijä, mikä on puiston penkillä, kun katsoo, kun pari sellaista kyttää sitten pidättää nämä meidän päähenkilö kaksikko ja se äijä on siellä tällä penkillä tällä. Ja sitten mä katson Juman kautta, että on muuten Martin Sheenin näköinen äijä. Eikä nyt, mitä nyt Martin Sheen tässä elokuvassa teki. Sitten katsoin ihan lopputekstiltä, että siinä oli Man in the Park Bench, Martin Sheen. Mä olin, mitä vittua, että onko Martin Sheen ollut vain jossain kävelyllä ja sitten, että hei, tuksää leffa ja se on joo. Sitten mulla niinku leikkas päässä. Niin tietysti, René Estevez, niin eikö se faija sitten ole toi Martin Sheen? Kai se on sitten kysynyt, että hei, tuu pikku rooliin, että ohjaaja kyseli, että viittikö tulee. Tää on niinku ainoa mielenkiintoinen asia tässä elokuvassa. No tietysti Wings Hauser. Wings Hauser on se semmoinen luonnonvoima, että aina kun se pääsee ruudulle riehumaan, niin se on aina miellyttävää katsoa. Kyllä se tässäkin on ihan hyvää settiä, mutta tosin Wings Hauseria nähdään niin monessa elokuvassa, niin ei se tätä elokuvaa ei kyllä pelasta sitten. En mä tiedä, vittu, no, ei tää niin paska ollut kuin Vice Squadit sitten, että tää taisi olla vähän lyhyempi ja kenties vähän koherentimpi kokonaisuus sitten, että tää on just tätä tämmöistä 1,5/2 tähden kuraa, että niin kuin mennään sillä 1,5 tähdellä sitten, eikä yhtään se enempää. Ja mielestäni mä oon tästä puhunut nyt jo ihan liikaa, joten mennään seuraavaan vähän parempaan elokuvaan ja se onkin sitten sateenkaari hetki sitten tässä video nurkkauksessa sitten, oi, ja se on klassikkonauha, Tappajahai, Survaajien kauhu. Tää tosiaan julkaistiin Nordic Video Rainbowna ja sitten uudempanakin Nordic Videona sitten, se on semmonen sinikanteinen, sitä mulla ei olekaan kyllä mutta ei se mitään. Mä tykkään tästä siinä mielessä, että tää kansi on tosi siisti, todella nice, ja nimi on ihan ykköstä, Tappajahai, surffaajien kauhu, niin siis ei vitsi, voi olla parempaa nimeä kyllä elokuvalle. Ja tämähän on kuuluisa tää leffa siitä, että tää on italialaista tuotantoa, ja tämähän joutui sitten Universalin, ne haki tuomioistuimelta päätöstä sitten, että Amerikassa, että niin tämän elokuvan levittäminen pitää kieltää. Itse asiassa oli jo 2 kertaa hakenut. Sitten, vai oliko se niitä kerran hakenut ja toisella kerralla se meni läpi se oikeuskanne siitä. Koska tämä oli yllättävä hitti, että tämä tielasi monta miljoonaa USAn elokuvateattereissa ennen kuin se sitten vedettiin markkinoilta, koska Spielberg ja Universal oli sitä mieltä, että tämä niin plagioi ihan liikaa sitten tätä Tappajahaita. Ja oliko se just niin, että oli tulossa Tappajahai 3 just sitten ensi-iltaan, niin ne halusivat vittuun tämän sieltä niin kuin heidän apajiltaan sitten, ja ihan syystäkin mun mielestä. No,
Tässä on tosiaan, niin en katsonut tätä VHS:ää kuitenkaan tällä kertaa, vaan no ensinnäkin tässä pitää esitellä tämä Another World Entertainmentin DVD, mikä on varmaan, ei mikään kauhean yleinen, mutta siis tässä Tää on paljon tylsempi tää nimi tässä, että tää on The Last Jaws, valkoinen tappaja. Ei mitään, se pitää olla tappaja, ei surffaajien kauhu eikä mitään tommoista tyhmää nimeä. Mutta nyt mä kattelin sitten uutuutena tuli tää Last Shark, eli Blu-ray tuolta Treasured Filmsilta sitten ja jälleen kerran katselin tämän kohtalaisen tylsän elokuvan sitten. Joo. Tässä oli tämmönen pieni floridalainen kaupunki ja niillä oli tulossa surffauskisat kuinka ollakaan sinne sitten eksyy tappaja hai sitten. James Franciscus ja Vic Morrow sitten lähtevät sitten tappaja hai metsästykselle sitten se veneillä sieltä sitten ja on sukelluskohtausta ja sitten on hauskoja pienoismalleja ja yllättävän, täytyy sanoa, että niin kun, ottaen huomioon nämä lähtökohdat, niin yllättävän hyvin tehty tämä hai sitten kuitenkin. Ja ei varmaan ole, se yllätä, koska tämän on ohjannut kuitenkin Enzo G. Castellari, joka on siis tämmöisen tosi halpis elokuvien mestari sitten. Niin tässä on parhaimmassa kohtauksessa mun mielestä se, kun toi helikopteri lentää, niin sitten se hai hyppää ja se yksi äijä roikkuu siitä, niin se puree sen jalat irti ja vetää se helikopterin kokonaan sinne mereen. Se on pienoismallilla tehty, niin se oli ihan hauska kohtaus. Muuten tää on kyllä aika valitettavan tylsä elokuva. Ihan hyvät musiikit oli tuolta Oliver Onionsilta, eli toi Maurizio Fabrizio de Angelikselta, mutta niin. Tämä on vaan niin pitkäveteinen kyllä tämä elokuva. Mä luen tämän takakannen tässä, koska se on videonurkkauksen suola. Jättikokoinen valkoinen hai, pelätty merten peto, on päässyt ihmislihan makuun. Se saalistaa ja iskee kaikkeen liikkuvaan, erityisesti surffaajiin. Ja mun mielestä tämä ei edes pidä paikkaansa. Tämä nimi ei pidä paikkaansa, eikä toi takakaan se teksti. Mun mielestä se ei tappanut, kun ehkä se oli se ensimmäinen uhri taisi olla surffaaja. Ehkä myöhemmin hyökkää sinne surffauskisoihin, se repii sen laiturin siitä sinne avomerelle, niin siellä taisi olla sitten, mutta ei nekään varsinaisesti surffaajia ollut sitten, että paskan myivät, niin kuin kusetusta tämä koko nimi sitten, ja vähän tylsä filmi. On mä paskempiakin nähnyt, mutta tähän mä nyt antaisin tällä niin kuin arvosanaksi sitten, että musiikki, ihan ok, tehosteet. Annetaan armosta justiin se 2 tähteä sitten. Ja se pitää vielä mainita, mikä on tässä kans hauskaa, on se, että hai kun se tulee veden alta, se karjuu. En ole hai-asiantuntija, mutta on melkein varma siitä, että oikean elämän hait eivät karju. Ja lisää sateenkaarta ja lisää italialaista ihmettä. Oi jumalauta, viidakko, verilöyly, Tämähän oli kuuluisa siitä, että ostin tän nyt sitten sangen kalliilla hinnalla sitten huutonetistä, kun vähän maistelin siinä sitten viskiä siinä sitten, kun tein live-lähetystä, niin 249 € sitten pistin tästä hintaa, tai jotain siinä huitteilla sitten. Ja tää on ollut kyllä semmonen sateenkaarijulkaisu, mikä mulla on pitkään hakusessa, että ei ole löytynyt. Kerran oli Salolla 50 ja sitten ajattelin, että mä kyllä nappaan tän ja sitten unohdin koko jutun ja sitten joku oli huutanut siitä ohjelmaa, että voi vittu, joku oli snaipannut sen 5 minuuttia ennen ja se oli just kun se huuto loppuu joskus, tiedätkö, viikonloppuna niin kuin 10, niin en mä nyt sitä muistanut sitten, tiedätkö niin kuin valvoa sitä huutoa siinä, niin näin se meni siinä sitten, mutta nyt se on vihdoinkin hyllyssä, jälleen kerran yksi sateenkaari vähemmän ja miksi mä en sanonut tästä mitään hintaa on se, kun tää on ollut mulla tosi kauan hyllyssä, mä en millään muista, että mitä mä oon tosta maksanut tuosta Last Jawsista sitten, että löytyikin hinta Videospacesta, eli 50 € oli Last Jaws, eli sen hinta voidaan sanoa sillä lailla siitä sitten. Joo, ei paha ollenkaan. Niin, mutta viidakko, verilöyly ja oi sookeli, tää onkin kovatasoinen italialainen elokuva. Nimittäin mulla on aikaisemmin ollut tää viidakko, verilöyly tänä punakantisena Nordic Video-versiona. Sekin on harvinainen, tosin täällä on kyllä tää käppä VCM-kasetti sisällä. Ja tämähän on se niinku tosi goreinen elokuva ja tässä on suomalainen, tääkin on tosi harvinainen tää DVD, leikkaamaton DVD-versio.
Mutta en katsonut mitään näistä nyt, vaan nyt katselin sitten The Last Hunter. Ja vertasin, että paljonko tätä nyt sitten on leikattu, koska tää on ainakin ihan vitummoinen torso. Ja tästä oli kysymysmerkki sitten, että onko se vitummoinen torso. Kyllä se oli ihan vitummoinen torso. Tämä sateenkaariversio on samoilla leikkauksilla varustettu kuin tämä viidakkoverilöyly nimellä kulkema punakantinen Nordic Video-versio sitten, että pituudet on niin kuin sekunnilleen identtiset näissä kahdessa sitten torsossa, että niin kuin, mitä tästä sitten on leikattu. No, tää on aika hyvä, sanotaan ensin tää, että tää on aika hyvä julkaisu kyllä tää Treasured Films, jälleen kerran Treasured Filmsin julkaisu, että tässä on, tää on Blu-ray, täällä on tämmönen, no Blu-ray peruskotelo sisällä, mä en tiedä onko tää perusversio, kai sitäkin on saatavilla. Hieno kansi, mä tykkään tästä. Tässä on kaikki on tosi hienoja kansia. Tää on siunattu kyllä tosi hienoilla kansivariaatioilla tää elokuva kyllä. Sitten täällä on tämmönen kirjanenkin, mutta tätä en kyllä nyt ole lukenut tätä kirjasta, vaikka tää nyt on hetken aikaa ollut meikäläisellä sitten. Ja sitten on tietysti, joo, täällä on vielä tämmönenkin versio tästä kannesta sitten, tämmönen pääkalloversio. Joo. Ja sitten täällä on vielä näitä Labigardseja ja oliko siellä julistekin jossain. Nämä muuten Treasured Filmsin tyypit, ne tekee julisteen aina sillä eri lailla. Se on vähän isompi, se ei mahdu tänne. Niin mulla juliste on jossain tuolla kaapissa, mutta niin laatikossa, niin antaa sen olla siellä. Mutta kuitenkin, niin okei, tässä elokuvassa juoni lyhykäisesti on se, että David Warbeck näyttelee tämmöistä vähän niin kuin Apocalypse Now-tyylistä everstiä sitten, mikä sen arvo nyt olikaan. Ja sitten se on Vietnamissa ja kyllästyneenä siellä ja todistaa brutaalin ampumakohtauksen eräässä baarissa sitten. Se oli leikattu tosi pahasti tuossa. Ja saa sitten tehtävän, että hänen pitää lähteä Vietnamin viidakoihin sitten. Hänen pitäisi hiljentää semmoinen radioasema, joka levittää tämmöistä propagandaa, Amerikan vastaista propagandaa siitä. Ja tää on hyvin samanlainen tää juonikuvio siinä, että kun tuossa Apocalypse Nowssa, että vähän niin kuin tämmöinen matka pimeyden sydämeen sitten. Ja sitten tässä on myös vaikutteita otettu sit toisesta isosta Vietnam-elokuvasta, amerikkalaisesta Vietnam-elokuvasta, eli tuosta Deer Hunterista sitten. Tämä on imennyt niistä vaikutteita, mutta tuo sitten kuitenkin tämmöisen oman niin kuin, omanlaisensa italialaisen flavorin tähän, ja periaatteessa tämä keskittyy niin kuin, enemmänkin toimintakohtauksiin, enemmän kuin yrittäisi kertoa sodasta jotain, että kuvaa sodan raadollisuutta ja viljelee monta toimintakohtausta kyllä. Tässä oli suoligoree ja tässä oli luurankogoree, kaikkea tämmöistä, paljon ampumisia ja jäseniä lähti irti ja sitten se oli rotatsoi yhtä ruumista ja viidakkoveitsellä hakattiin muistaakseni yksi äijä sitten kuoliaaksi tällään. Liekinheittämällä poltettiin yksi äijä, niin kuin, tai useita miehiä poltettiin sitten, käristettiin kunnolla, niin nämä kaikki on leikattu tästä Suomi-kasetista. Tai ei tässä nyt oikein ole juuri mitään katsottavaa, että mä en nyt laskenut, että kuinka paljon yhteensä, mutta arvioita ainakin 4 minuuttia, ehkä 5 minuuttia sitten lähempänä sitä, että ei tästä nyt ollut oikein kauheasti iloa sitten, mutta tulipahan tää nyt itse sitten todistettua tää helvetin harvinainen VHS sitten hommattu ja todistettua se, että se on ihan sama versio siitä sitten. Olisin kyllä ollut tosi ihmeissäni, että jos tää olisi ollut sama, tai siis olisi ollut leikkaamaton versio. Se olisi ollut kiistatta niin kuin kovin Suomessa julkaistu italialainen action-elokuva. Tämän muuten ohjasi Anthony Margheriti tai Anthony M. Dawson, niin se on tehnyt sikana elokuvia myös ton kanssa, ton David Warbeckin kanssa. Eli tässä on kans Anthony M. Dawson tai Anthony Margheriti elokuvia. Siinä on myös sitten toi David Warbeck sitten, että tää oli huomattavasti kevyempi elokuva. Vois katsoa ehkä uudestaan. Ai niin, eikös muuten Severin Filmsiltä tullut justiin tääkin niin kuin niiden 4K-boksissa sitten tuli uudestaan, mutta jos multa kysytään, niin Anthony Margheriti on aika tylsä ohjaaja. Että se on vähän semmoinen takuuvarma ukko, että se on niinku, osaa tehdä niinku ihan hyvää actionia ja se on niinku sen suola sen leffoissa on niinku kaikki nämä pienoismallitehosteet. Mutta that's it, että usein ne on niinku aika pitkäveteisiä, että se omien sanojensa mukaan hän ei tykännyt yhtään tehdä niinku tämmöisiä gore-elokuvia, mutta hänen uraltaan löytyy 2 merkittävää. Toinen on tämä Last Hunter ja sitten toinen on
ehdottomasti Cannibal Apocalypse. Ja jos mun niistä kahdesta pitäisi valita, niin kyllä mä melkein valitsen Viidakko verilöylyn kyllä sitten, eli tämän elokuvan hänen parhaakseen elokuvakseen. Että nyt sitten etsimään äkkiä sitten tätä leikkaamatonta DVD-versioa sitten, jos haluatte nähdä hyvän Vietnam-elokuvan, tai sitten hommakkaa vaan tää Blu-ray sitten. Kyllä mä annan, sanotaan vahva 3,5 tähteä, ehkä jopa 4 tähteä sitten tällä. Ja tää Special Edition kyllä, mun mielestä tää elokuva ansaitsee kyllä tämmöisen hienon spessu-paketin sitten kyllä. Ja sitten viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisempänä, meillä on tässä tämmönen science fiction elokuva vuodelta 1966, jos oikein muistan. Ja tän on ohjannut semmonen äijä kuin Pietro Franchisi, ja tässä mulla on hyvin harvinainen Frequentia GT-videokasetti. Ja tää on nimellä Star Pilot, Suomessa julkaistu, ja tämähän oli semmonen Missione 2+5 Hydra on se italiankielinen nimi, ja tosiaan Star Pilot nimen se sai sitten täällä niin englantia puhuvissa maissa. Ja tosiaan tämä Frequentia GT on tämmönen yhteispohjoismaalainen julkaisija sitten, että sen takakannessa aina lukee nämä niin kuin kaikilla pohjoismaisilla nimillä sitten nämä elokuvien takakansi-tekstit siinä sitten, ja katsotaan mitä tästä sanotaan sitten. Pienestä Morenon kylästä Sisiliassa maanalta löytyy jotakin mystillistä ja pelottavaa. Ryhmä tiedemiehiä professori, kirjoitusvirhe, Salmin johdolla tekee tutkimukset ja löytää suuresta luolasta kummallisen esineen. Kun he huomaat mennessään vieraaseen avaruusalukseen, on jo liian myöhäistä. Heidät otetaan vangiksi ja viedään avaruuteen, tietämättä voivatko he koskaan palata maahan. Vieraissa maailmoissa seikkailtuaan he löytävät neuvostoliittolaisen avaruusaluksen, jonka piloitteena ovat 2 valkoista ohutta luurankoa. Niin, ettäs tiedätte. Tuntuu ehkä vähän, että tää ottaa vähän niin kuin mallia sitten Apinoitten planeetta-elokuvasta, koska tää on aika kunnianhimoinen elokuva, että tässä niin kuin tosiaan tää porukka, sekalainen porukka sit menee tutkimaan semmoista oletettavaa UFO-havaintoa, ja sitten ne huomaa, että siellä maan alla on tosiaan tämmöinen luola, missä on UFO, ja ne sitten kaapataan sinne sisälle. Siinä on erilainen porukka, se on se professori ja sen tytär, mikä on itse asiassa aika hauska hahmo, semmoinen hurmaava, semmoinen hupsuttelija muija, niin kuin, siis monessa filmissä tommoinen voisi olla tosi ärsyttävä, mutta ehkä tämmöiseen niin kuin goofyin avaruus-kitsch-elokuvaan se sopii. Vähän niin kuin Barbarellakin tulee jossain määrin mieleen, ja sen boyfriendi, valiko se sen veli sitten, ja sitten pari kiinalaista kiinalaista vakoojaakin sit joutuu sinne mukaan siinä sitten. Sitten nämä hydralaiset ottaa ne, tarvii niitä korjaan avaruusalustaa, ja ne kaappaa ne sitten ja matkalle avaruuteen. Sitten mä en tajuta, miten pystyy hengittämään avaruudessa, tai siis pystyy avaruus kävelemään, jos sulla niin kun tosiaan niin ei ole kypärää päässä, mutta jos sulla on tämmöinen avaruusnorkkeli, niin pystyy hengittämään, että okei, tää oli sitä aikaa ennen kuin oltiin vielä kuussa käyty sitten, Mä tosiaan kattelin tämän Raro-videon tämmösen Blu-rayn siitä sitten, missä on siis restauraatio tästä elokuvasta, ja tässä oli italiankielinen versio. Tää mikä tänne Suomeen tuotiin on tää 5 minuuttia lyhyempi englanninkielinen versio. Mä en nyt tiedä, että mitä eroa siinä on, mutta ei se nyt ainakaan mitään väkivaltaista tai siksiä ollut, koska tässä ei ollut kumpaakaan niistä, niin se on jotain varmaan dialogikohtausta haluttu pitää lyhyempänä sitten, niin kuin yleensä tai monesti oli tapana sitten tähän aikaan sitten kyllä. Onko tää hauska elokuva? Kyllä tää aika hauska filmi on, että mä muistelin, että tää oli vähän tylsä, siis mä oon ennen kattonut tän harvinaisen, super harvinaisen kasetin, ja mielikuva oli se, että aika tyhjänpäiväinen elokuva, mutta kyllä mä nyt osasin oikealla tavalla katsella tätä nytten, tai asennoittaa eri tavalla sit, kun tiesin vähän mitä odottaa, ja myöskin olin kuunnellut ton elokuvaprojektori Timon sitten ton arvostelun siitä, niin se innostui mua sitten, innosti hommaamaan tämän Raro-video, ja on se ihan hauska, ihan vähän semmoista niinku viatonta 60-luvun avaruusseikkailua ympäri galaksia, just vähän niinku hällä väliä tieteestä ja mitään, että sen kun mennään avaruuteen ja seikkaillaan, niin se on niinku siinä. Ja niin kuin mainittiin, niin tää on yllättävän kunnianhimoinen, ja tässä on just tämmönen apokalyptinen meininki sit varsinkin loppua kohti, mikä vähän yllätti, koska yleensä tämän tyyliset elokuvat niin ei ehkä välttämättä ole sitä, joten siinäkin mielessä oli positiivinen yllätys.
Tää tosiaan tää Frequency ja Geten kasetti, niin siis, kuten sanotte, niin on tosi harvinainen. Että siis mulla oli aikaisemmin joku tosi paskakuntoinen, että siis semmonen mikä suttaa kuvapäät niin kuin täysin. Ja nyt mulla sitten on, oliks tää, ei saakeli, tää on kans Agfa Germany, mutta siis tää ihan hyvin toimi kyllä tää kasetti vielä, mutta tää on just näitä, mitkä varmaan hajoaa jossain vaiheessa sitten. Että todella, ehkä niin kuin jopa tämän GT, joka on siis aika harvinainen sarja tämä GT, niin ehkä voisi sanoa, että sen harvinaisempia filmejä, mutta aika vähän tunnettu leffa kyllä, ja mä en tiedä, onko toi tämmönen italialainen 60-luvun skifi niin kauhean haluttu genre siis sillä mainstreamin katsojien keskuudessa, mutta eikä nämä friikit niin kuin minä, jotka keräilee kasettia, niin semmoista odotakaan kyllä. Että mä en tiedä kyllä, että onko ihan kauheasti julkaistu italialaista skifi-elokuvaa Suomessa kyllä VHS. Että ei mulla ihan kamalasti tuu mieleen tämän lisäksi kyllä, niin kuin mitä näitä olisi julkaistu. Ja yleensäkin niin kuin 60-luvun, 50-luvun, 60-luvun skifiä, niin ei juuri ollenkaan. Että siinäkin mielessä tämä on kyllä tämmöinen niin kuin outo lintu ja ilman muuta niin kuin keräilyn harvinaisuus kyllä siltä saralta. Itse elokuvalle lyödään sille nyt semmonen ihan reipas 3 tähteä kyllä sitten, että jos oot genrelle vihkiytynyt harrastaja niin kuin mä, niin kyllä siitä on hauskat monet naurut kyllä niin kuin irti saatavissa, mutta niin kuin, ei tää nyt mihinkään mun niin kuin, all time classics-kirjaamme. On se niin kuin, paljon parempia leffoja esimerkiksi Japanista samaan aikaan tullut niin kuin science fiction elokuvia Amerikasta ja 50-luvulta Amerikasta science fictionia, mutta niin, tää on ihan mielenkiintoinen kurio sitten, kyllä. Mutta se oli tämä toinen videonurkkaus sitten. Kerro kommentteja, mitä sulle tuli näistä mieleen, tuliko mitään ja kysy hintaa, jos tuli mieleen jotain. Ja ilman muuta pistä sinne ehdotuksia kommentteihin, jos sulla tulee mieleen jotain VHS-leffoja, että mitä haluaisit tässä ohjelmassa, että käydään läpi, niin mielelläni otan kommentteja ja palautetta vastaan sinne. Kiitos, että katsoit ja se on moro nyt sitten. Yeah!